No niin, ennen kuin lähdetään tuossa järvelle, niin katsotaanpas tämä uusi uutuus, mitkä on Rutlehilta tullut, eli Orcas Malvis, 10 senttiä. Se on tämän näköinen kaveri, ja pittuutta on tosiaan se 10 senttiä, että 7-3 senttiä lisää, ja se kun nappastaan tuosta kiinni, niin kyllä siinä on elloa nimittäin tässä. Tosi paljon, että talvella pilikilläkin, niin minä sanon, että tullut olemaan kova isolle ahvenelle. Isolle ahvenelle tämä Smallvis 10. Tätä lähdetään tosiaan sitten testailemaan tässä käytännössä tuonne järvelle. Ja koukku koko näihin on sitten mikä kääpi, niin 2/0. Muistakaa, 2/0, niin se on oikea koukku koko tälle 10 sentin Smallvisille. Mutta joskus voi laittaa vielä pienemmällä koukkukoolla tuosta ihan nupista, tai sitten Ropsotissa, niin siinä on tosi kovaa eloa sitten. Varsinkin Ropsotissa, niin tämä kyllä on ello. Ja värimaailmata kyllä löytyy, että eiköhän sitä jokkaiselle löydy. Tämä on nyt syksyllä ollut tämä väri varsinkin, niin on ollut hyvä ahvenille. Ja tämä violetti on kanssa semmoinen villikortti, mitä kannattaa aina ahvenelle koettaa, varsinkin kylmällä veellä. Mutta se on lähtöä nyt testipenkkiin ja laitetaan jaksoa sitten, kun saadaan materiaalia ja näin valmis, niin saadaan käytännössä näyttää, että miten se toimii, niin lyhyen sitten videota linjalle, mutta lähdetään nyt järvelle ja rutkaisin verkkokaapasta tämänkin tuotteen löytää ja näin, niin ei siinä mitään, ei muuta kuin näihin hienoihin tunnelmiin. Tähän.